Mennään rillään mätkärää. First things. Teillä on grillikatos. Ja katsotte, että tämä pysyisi täällä. Näin päin se ei pysy. Joten pitäisikö sanoa niin kuin näin. Tuossa se ihkä pysyy. Ei vittu mitään takuuta. No. Let's yritetään. Tuolikos tieltä. Kuinka märkinä on? En oo saanut tämä märkä. Mun on pikkuperässä. Ei. Kevitti alkuun heittää tommosia. Älkää alkuun laittako tällaisia. Ne työ laittaa sit keskellä, mutta älkää alkuun, koska no ei pala hirveän hyvin. Tästä on mikään viral hauto sytyttää vittu nuotio. Että tuonne noin. Onko meillä tulitikku tässä? On tuossa. Tää ei oo mikään tutoriaalivideo. Sit niinku oikeasti mäkään en osaa sytyttää vittu nuotio. Monta tulitikkua. Nyt laittakaa alas kommentteja, että monta tulitikkua mulla menee. Nää bensapalat on siitä, että yksi pienen syttyy. No ei saatana, mä sit sammuttanut tota. Ui, perkele. Ja kun näette, toi palaa tuolta vielä. Aika hyvin. Ei voi olla, että meni vaan 2 tulitikkua tähän. En mä vielä sano, että siellä voi palaa pelkkä tuohi. Sitten joku nyt tässä vaiheessa, nyt tämmösen ihan pienen. Tästä, tää ei oo tuohta. Eiku onko? On tää tuohta. Tää on vaan tämmönen surkeampi koivu. Jos te olette karateotteella tosta. Ai saatana. Ei se, älkää tehkään niin. Sitten minä otan täältä teräpuuta vähän lähemmäs tuohon noin. Ja sit katsotte, se saa joka puolelta ilmaa. Kyllä. Ja kattokaa, sen pitää tällainen ääni. Mutta älkää ottako sillä, jos siellä tuulee ihan hirveästi. Niin yrittäkää sillä, että se, jos se meno. Hyi saatana tää savu. Ja jos ootte laavulla ja teillä on niinku sydöspaloja, ottakaa tuosta. Ja sit kun siinä tulee semmonen, en nyt osaa sanoa, mutta älkää jos siinä on semmonen ihan milliliäkki, mikä tyyli tulitikusta tulee. Niin sitten kun siinä on vähän isompi, tyyli tällainen, mutta koko nuotio ei pala, niin puhaltakaa. Jos löytyy 2 ihmistä, puhaltakaa samasta suunnasta. Se levittäisi tällä. Ja siitä tulee paljon tehokkaampaa. Ja yleensä yrittäkää alhaalta ylöspäin. Tällä. Näin. Ja sitten voitte heittää yhden puun vaikka tohon. Siinä teillä on nuotio. Älkää koittako kotona oikeesti. Siitä älkää kotona, voitte laavulla. Muksenkaan. Mutta tässä videossa näytettiin kuinka sytytään nuotio. Ei mulla muuta. Peace out.